on nyt mukana. Tulee maksamaan sen ensi viikolla. Ime! Tässä on vastattua se lasku ensi viikolla. Ensi viikolla viimeistään kaikki tulevat sanoa. 5 minuuttia! Lasse, se on puoli. 5 minuuttia tuolla! Ei pidä! Anna tulla kaikki! Anna mennä! 5 minuuttia! Mullakin ei tarvitse olla. Ei mullakin. Vahtaa! Älä nyt itke! Pystynä laisee tai tämmösiä. Haluuks lisää? Voin käydä hakemaan. No, mitä nyt tapahtuu Pora? Sulla on täällä huulet vähän kaikki on. Tuolla tulee varmaan Pora kiva ripuli tänään. Oksenna. Onko nyt sitä fiilis? 4. 11 yli se on valmiiksi. Vittu hirveä huuli. Pora, teeks mitä? Siellä oli mun ekstraakin sieltä pullossa. Mä räkäsin sinne pulloon. Kyllä vielä tapahtuu jotain. Kaverit uskottaa ihan nauhalla. Ai vittu. Hauis Pora muistaa sitä. Voit pistää vaikka palkinta hilleen. Vittu se enää. Jää Vähän vettä. Ei pysty liian. Nyt vettä. Ei nyt vielä, on tässä nyt 3 minuuttia ainakin vielä jäljellä. 2,5 minuuttia. Vaikea. Oliko Pora paha? Oli. Sama asia. Joo, habanero. Habanero. Pieni huikkainen oli ihan... Se jälkipuolella. Miltä nyt? Ja Jerry maksaa.